Ehkä viimeisenä vielä voisi kysyä tämmöisen teknisen, mistä mä itsekään en tiedä, että kysy Bitcoin Coren, BTC ja Bitcoin PSV tai CV niin kuin eroista. Eli tämä voi olla tämmöinen viimeinen kuljen kysymys, että haluatko sä aukaista mullekin, että mitä tämä tarkoittaa? Joo, mielelläni. Siis tämähän on yleensä yksi isoin riski uusille, jotka tulee skeneen. Ja itse oli myöskin hiukan sekaisin. Itse mainitsit myös BitConnect-skämmistä ja näin. Itse kanssa katselin niitä BitConnect-videoita vielä joskus 2017, kun itse tulin niin kuin skeneen kunnolla. Ja myönnän, että se on tosi vaikea erottaa, niin kuin, että kuka puhuu niin sanottua bullshittia. Ja kun kaikki on niin sekavaa ja jännittävää ja uutta, ja ne puhuu tosi vakuuttavasti, ja kun ei itse tiedä eikä ymmärrä, niin sitten helposti haksahtaa. Mutta karkeasti Bitcoin SV, Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Bitcoin Diamond, näitä on monia, näitä kutsutaan forkeiksi. Ja tämä on ihan normaali siis tätä Bitcoinin konsensusmallia, eli porukka on eri mieltä, että ei, kun Bitcoin toimii näin, me halutaan nyt tämän kokoiset lohkot, me halutaan suurentaa lohkokokoa, ja sitten osa porukasta on, että ei, että lohkokoko ei voida suurentaa, että se aiheuttaa solmujen keskittymistä, koska sitten yhtäkkiä sun tarvitsee olla laitteista, vaatimukset nousee ja kaikki ei pysty ajan 100 läppärillä solmua. Ja tämä tapahtui niin kuin 2017 silloin, kun Bcash eli Bitcoin Cash sitten erotettiin, jolla oli isommat lohkokoot. Ja tapahtui forkki, jolloin sitten tästä niin kuin samasta historiasta forkattiin 2 bitcoinia samalla historialla, mutta sitten uudella tulevaisuudella. Eli ne lähti niin kuin haarautui eri teille, josta lähtien ne ei ollut enää sama kolikko. Ja sitten siinä vaiheessa alkoi kilpailu markkinoilla, että kumpi näistä nyt sitten on oikein Bitcoin. Ja markkinat päättää sillä konsensusmekanismilla, josta aikaisemmin puhuttiin. Eli ne käyttäjät, ne ihmiset menee sitten sen Bitcoinin taakse, joka on sitten, jolla on nämä verkostovaikutukset, joka on se de facto arvonviestintäprotokolla. Vähän just sama kuin internet tai puhelin. Ei ole hirveän helppoa tuoda uutta internettiä tai puhelinta siihen rinnalle ja vakuuttaa ihmisiä käyttämään sitä, koska käyttäjät on kaikki siellä toisessa verkossa. Eli on järkevämpää vaan päivittää nämä uudet ominaisuudet, mitä ihmiset haluaa siihen olemassa olevaan verkkoon. Ja tästä on just kysymys verkostovaikutuksista. Eli Bitcoin muuttuu kyllä, ja sitten siitä lähtee tuommoisia spin-offeja. Sitten osa porukasta on sitä mieltä, että okei, mä haluan tämmöisen Bitcoinin, ja kuka vaan voi sen tehdä. Kuka vaan voi, sä voit mennä vaikka GitHubiin ja pistää sinne oman version Bitcoinista ja katsoa, kuka lähtee sitä käyttää. Ja jos sä saat sille kerättyä, niin onneksi olkoon, susta voi tulla uusi Satoshi, mutta on hyvin teoreettinen, koska käytännössä mitä tapahtuu, niin se menee niin kuin järkyttävän myllyn läpitte ja todella kriittisten silmien läpitte ja saattaa olla vuosien, ja niin kuin yleensä onkin vuosien taistelu, että saadaan joku päivitys ja se on hyvä, koska silloin se, niin kuin, se pelaa sen turvallisuuden ja varmuuden pussiin, ettei tehdä niin kuin, että Ethereumissa on vähän tämmöinen niin kuin norsu posliinikaupassa, että liikun nopeasti ja riko asioita ja sitten fiksaillaan purkkavirityksellä. Tämä toimii just ehkä niin kuin tuossa softa- ja applikaatiotason kehityksessä paremmin, mutta nyt puhutaan niin kuin protokollatason, pitää olla hyvin robust, hyvin turvallinen ja toimiva, niin sen takia Bitcoinin kehitys on niin hidasta. Ja sitten tämmöiset tyypit, jotka haluavat jollain tavalla nopeuttaa, tai yleensä sitten niillä on joku oma lehmä ojassa. Esimerkiksi Roger Ver oli tämän Bitcoin Cashin takana, ja se on tämmöinen niin kuin charlataani ja kunnon hyvenpeilaaja, joka puhuu mielellään aina niin kuin lasten nälähädästä ja siitä, kuinka ihmisillä ei ole pankkipalveluihin pääsyä. Ja sitten kusettaa ihmisiä, että Bcash on Bitcoin. Ja silloin esimerkiksi se omistaa bitcoin.com-sivuston, mikä on todella niin kuin räikeätä harhaanjohtoa, eli se ei ole Bitcoin suinkaan, vaikka se on niin bitcoin.com, vaan se on Bitcoin Cash, eli sitä tunnetaan Bcashin. No, sitten aika meni eteenpäin, niin tämä Bcash-porukka riitaantui, ja sitten tuli Bitcoin SV, eli Bitcoin Satoshi Vision, forkattiin Bitcoin Cashista, eli silloin se niin kuin Bitcoin Cashin forkista tuttu historia myös Bitcoin BTCn kanssa. Mutta sitten sillä on myöskin se välihistoria Bitcoin Cashin kanssa, ja sitten jossain vaiheessa siitä muodostui oma kolikkonsa. Eli BSV on niin kuin Bcashin forkki, ja Bcash on Bitcoinin forkki. Ja BSVllä on niin kuin semmoinen oma fanaattinen fanikuntansa, joka on enemmän sitten, se on niin kuin salaliittoteoreettikoille suunnattu erittäin nerokkaasti markkinoitu konsepti, eli siellä on aika pitkälti samaa porukkaa, jotka seuraa QAnonia esimerkiksi, ja Trumpia, ja niille niin kuin tämä
se niin kuin underdog-kius on kaikki kaikessa, että niille on, että jännästi Bitcoinista on tullut tavallaan, eli VTCstä on tullut tavallaan se establishment, mitä vastaan nyt foliohat tullaan, ja tehdään niin kuin teorioita, että jotkut Bitcoin-yritykset, vaikka Blockstream, kontrolloista jollain tavalla tai näin. Eli ne on niin kuin siihen underdog-kiuden rakastuneita, että ne vaan niin kuin forkkaa pienemmän ja pienemmän koodin, kun tämä on nyt se oikein, kun tämä on nyt se oikein, että ei toi ei voi olla oikein, kun se on niin kuin liian mainstream tai jotenkin näin. Ja se vetää hyvin tietyn tyyppistä porukkaa, mutta jos menee vaikka niin katsoo CoinMarketCapia, katsoo niitä niin käppyröitä, niin kyllähän markkina sitten kertoo sen, että mikä se Bitcoin on, että se näkyy siellä ykkösenä.